I say, my darling, you were wonderful tonight. Se oli Wonderful Tonight ja Peace Bing on ensimmäinen biisi. Siellä oli eräs rouva, joka oli heti hakemassa niin kuin siitä lappua, niin saatte tulla hakemaan toisen. Seuraavaksi vaikka te. Ja katsotaan, mitä siellä lukee. Jaha, ja tosiaan nimi siihen ja äänimiehelle. Wicked Game olisi seuraavan biisin nimi. Onko tää on nyt joku semmonen rääkätän Aki Henkiltä? Suurin piirtein. Kosto. Karma iskee aina. Kosto kaikista. Mä en kerro mistä. Oh,
same about you. Things won't decide, we'll make foolish people do. I never dreamed that I love somebody like you. Lupasin tälle rouvashenkilölle, neitihenkilölle, rouvashenkilölle, rouvahenkilölle, että seuraavan nostaa hän. Siinä hän lukee Bourbon Street, ei muuta kuin nimeä ja kaliarvontaan. Hyvää naurista, ei kun hyvää ja kaunista.
elikkä... Se olisi sitten varmaan semmonen kuin kolmas nainen. Seuraava lappu on vedetty. Otan olutta kiusaksenikin. Baby.
voisi rakastua muuhun, baby, ja rokkistaran kopea. Akella kuulemma nousi kusipäähän. Se on Aki hikeä. Kusi nousi jo ajat sitten. Onko meillä nostajia? Siinähän meillä on nostajia. Ja mitäköhän siinä sitten lukee? Teijo olut. Te saatte mennä hakemaan suoraan kassalta yhden Matildaalin oluen. Olkaa hyvä. Ja seuraava nostaja. Jaha. Seksiasento. Olkaa hyvä nimi siihen ja... Se on semmoinen versio lähetyssaarnaista. Kiitos.
Oliko meillä nostajia vielä? Jaha, taas hurrikanesia. Jatketaan englanninkielisellä. Tämähän on oikein niin kuin viimeisen päälle tanssittava biisi.
Okei, yksi lappu vielä ja sitten me lähdetään tauolle. Haluaako joku yrittää voittaa yhden oluen tai kaksi olutta? Oletko sinä jo nostanut? Sitten ei enempää. Elikkä sieltä yksi kappale vielä lappuja ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Se on kuule olut. Matilda olut. Siitä saa suoraan kassalta oluen ja vielä yksi. Sitten voidaan vielä kerran yrittää. Joku, joka ei ole nostanut, niin täältä saa lapun ja sillähän voi voittaa kaksi olutta tai jopa yhden oluen suoraan. Katsotaan, mitä siinä lukee. Noin päin minä sitä en näe. Kiitos. Siihen oma nimi ja tuonne ääniteknikon suuntaan. Siellä on kynä ja kaikkia, niin saadaan viimeinen tämän setin biisi aikaiseksi. Ja tähänhän on hyvä lopettaa, koska meidän basisti on aivan niinku todella kaunis. Kattokaa nyt sitä. Me kohtaisimme aina silloin, kun on tärkeää. Se, ettei kukaan häiritse tai pääse käskemään. Me antaisimme toisillemme hiljaisuuden syyn, niin sinä ostat taikaa siis ja minä sitä myyn. Olet todella kaunis, elät vain yhden kerran. Olet todella viisas, elät vain hetken verran. Olet todella kaunis, elät vain yhden kerran. Olet todella viisas, elät vain hetken verran. Me kestäisimme toisiltamme mitä tahansa. Se mitä saisin sulta, se voisi korvata. Sekä unettoman työn, ajan turhan hakuilun.
mitättömän työn. Olet todella kaunis, elä vain yhden kerran. Olet todella viisas, elä vain hetken verran. Olet todella kaunis, elä vain yhden kerran. Olet todella viisas, elä vain hetken verran. Minä tarttuisin sinun kysymättä. Minä pelkäisin sinun sain olla. Minä tarttuisin sinun kysymättä. Minä pelkäisin sinun sain olla. Minä tarttuisin sinun kysymättä. Minä pelkäisin sinun sain olla. Hyvä, kiitoksia. Jäädään taas tauolle ja palataan uusi kujen sitten taas seuraava setti.